5. Pitkä K-vasen plus ja oikee täys yli 150. Pirun pitkä K-vasen miinus. 2. Pirun pitkä K-vasen miinus vähän tiukka. 5. Pitkä helppo oikee miinus 120. Lyhyt helppo vasen plus heti nyppy oikeelle 5. Hyppy pitkä oikeeri tiukka keventää. Ja nyppy ja hyppy vasemmalle erinä. Ja pitkä K oikee sisältä yli hypyn vähän tiukka aukee 3. Nyppy ja oikee täys 9. Lyhyt helppo vasen plus ja hyppy keskeltä täys 8. Oikee ylös 4, nyppy 15, pirun pitkä vasen nopea plus, vähän helppona sisältä aukee vähän ylös 3. Hae helppo vasen yli hypyn, pidä keskellä ja huomio helppo vasen yli hypyn aukee 8. Hyppy 15, lyhyt helppo oikee miinus, heti lyhyt helppo vasen plus. Ja nyppy jatkuu helppo oikee vähän kapea suppuun ja nyppy vasemmalle. Ja helppo oikee plus ja lyhyt helppo vasen plus yli hypyn 8. Hyppy oikeelle helppo miinuksena 3, hyppy vasemmalle eri plussana 2. Nyppy pitkä K vasen plus. Ja nyppy pirun pitkä oikee eri aukee heti ja nyppy oikeelle 2 pitkä K oikee miinus tiukka. Pikkukivi sisällä ylös. Ja vasen ja lyhyt oikee eri plus tarkasti oikasen 2 ylös. Nyppy täys ja vasen täys 5. Huomio hyppy eri plussana uraa pitkin 120. Hyppy helppona, ei vasemmalle, 5. Vasen täys miinus ja lyhyt helppo oikee. Heti varo hyppy erinä ja oikee eri plus. 4. Nyppy jatkuu vasen eri sisältä keventää varo ulko ja helppo oikee miinus yli keventää 5. Huomiohan vähän pirun pitkä K vasen miinus pidä sisällä 3. Huomio pitkä K oikee plus alas. Jatkuu pitkä K oikee plus vähän tiukka 3. Huomio, pirun pitkä K vasen keventää yli, pidä sisällä lopussa 150. Pidä vasemmalla, hyppy alas, jatkuu lyhyt helppo oikee 3. Pitkä K vasen helppo, kirraa nypylle ja aukee yli 2. Pitkä K vasen ja nyppy oikeelle 3. Nyppy pirun pitkä K oikee miin 8. Pirun pitkä K oikee plus kivi sisällä alusta aukee yli 8. Nyppy vasen laita täys 8. Nyppy vasen laita täys hyppää 150. Lyhyt helppo oikee plus aukee 4. Hyppy helppo plussana 4. Hyppy täys ja vasen täys 120. Nyppy vasen täys 150. Nyppy oikee laita täys 150. Nyppy vasemmalle keventää, jatkuu pitkä helppo vasen plus yli ja oikee täys. 7, nyppy 7, pitkä oikee täys miinus tiukka aukee ja nyppy täys 120. Vasen täys yli 140. Nyppy vähän vasemmalle täys 120. Helppo vasen plus tarkasti sisältä ja vasen täys yli 5. Hyppy oikeeri plus varo pahakivi sisällä 5. Pitkä nyppy keskeltä täys 7. Nyppy täys 4, pitkä helppo vasen plus yli 2 nypyn. Huomio 8, pitkä vasen nopea plus helppo, älä oikase. 7. Nyppy täys ja nyppy täys 180, paremmin menee kuin äsken. Nyppy 3, K oikee plus helppona aukee heti. Jatkuu pitkä K oikee ylös aukee. Ja vasen täys yli hypyn. Ja pitkä nyppy 8. Huomio, nyppy 10, pitkä K vasen miinus vähän tiukka dos. Ja nyppy oikee laita 3. Huomio, hyppy vasemmalle erinä, huomio jarrutus 45, pitkä oikee nopeutus sisältä, aukee vähän. Ja vasen oikee täys 100. Nyppy 15, pirun pitkä K vasen miinus tiukka pidä sisällä ja pikkukivi sisällä. Ja pitkä helppo oikee. Ja huomio hae vasen eri plus yli hypyn nypylle sisään 2. Pirun pitkä K oikee plus kivi sisällä alussa aukee vähän 5. Helppo oikee 4, lyhyt helppo oikee plus sisältä yli 5.
Huomio nyppy 45 jyrkkään alas, vasen nopea plus aukee heti helppo. 5 alas. Vasen ja nyppy oikealle 4, huomio pitkä helppo oikee, vähän tiukka yli aukee heti. Ja hyppy täys 100. Nyppy lyhyt helppo oikee plus heti lyhyt helppo vasen plus tarkasti yli 7. Vasen täys 7. Helppo vasen plus sisältä aukee yli 9. Hae ihan vähän hyppy helppo oikee plus yli 8. Hyppy ja helppo vasen ylös. Ja pitkä nyppy hyppää 2, pitkä oikeeri vähän tiukka aukee heti. Menee taas. Joo, ja hyppy oikealle helppona 5, hyppy oikealle laita 7, huomio hyppy vasemmalle erinä. Ja pitkä vasen eri plus yli hypyn. Saatana näitä renkkaita oikee täys miinus 3 tupla huomioilla hyppy keskeltä vähän vasemmalle eri plus varo hyppää. Ja nyppy 4. Pirun pitkä oikee eri pidä sisällä 3. Pitkä vasen eri yli 4, huomio pitkä vasen nopea miinus risteys tarkasti. Ja oikein täys 100. 10 kilsaa kesti ennen kuin hajas. Vasen täys yli ja oikein täys yli 8. Nyppy täys 5. Nyppy 100, pirun pitkä helppo vasen miinus yli 5. Pitkä oikein ripus tarkasti yli, älä oikase 7. Nyppy pitkä vasen eri plus helppona aukee 3. Pitkä oikein ripus tiukka aukee heti yli 5. Nyppy täys ja nyppy täys 250. Eihän täältä enää ulos, kun saatana täri. Pitkä oikein ripus helppo ja pitkä vasen täys 200. Oikein täys 120. Tarkasti oikein täys miinus yli hypyn aukee ja hyppy vasen täys yli 100. Huomio. Nyppy pitkä vasen eri plus tarkasti 3. Nyppy jatkuu pitkä helppo oikein miinus aukee heti 9. Nyppy täys 5. Hyppy täys 120. Nyppy pitkä vasen täys miinus tiukkana yli aukee 100. Huomio. Nyppy pitkä helppo oikein miinus kirraa vähän 7. Nyppy oikein laita 25, vasen täys miinus 100. Nyppy ja notko täys ja nyppy 5. Nyppy 3, pitkä helppo vasen sisältä alas vähän tiukkana aukee heti 3. Helppo oikein keventää yli aukee heti 120. Nyppy pitkä helppo oikein plus yli hypyn aukee heti 5. Hyppy täys miinus 8, pitkä helppo vasen plus yli pidä keskellä. Ja pitkä helppo vasen plus ylös. 150. Nyppy helppo oikein plus varos sisään 100. Nyppy helppo oikein plus keventää pikku suppuun varos sisään. Joo. Kun lentää toi rengas vanteelta. Helppo vasen plus yli 6. Lyhyt helppo oikein yli 3, huomio nyppy oikealle jatkuu pitkä K oikein plus yli aukee 6. Lyhyt K vasen plus 2, huomio pitkä K vasen miinus. Ja pitkä helppo oikein 4. Hae oikein eri plus tiukkana yli hypyn varos sisä, heti hyppy helppo vasen plus 100. Hyppy oikealle täys miinus ja pitkä helppo vasen miinus aukee ylös. Ja vasen täys 120. No ei sitä mitään, ne pysyy päällä. Joo, nyppy keskeltä täys 100. Älä hae nyppy oikealle, jatkuu pitkä oikee eri yli 3 hypyn aukee 5. Kun se lähtee tästä voista Aivan, huomio, hae hyppy oikealle, helppo plus sane oikee täys miinus 5. Hae vähän pitkä vasen eri plus helppona yli hypyn 120. Pitkä helppo oikee pikku suppuun ja hyppy täys 120. Vasen täys yli ja nyppy täys 7 alas. Vasen huomio 7, pitkä K vasen plus tarkasti sisältä. Lakkaa kyllä näkyvyys. Joo, ei saatana näin. Ja oikein täys 150. Tarkasti pitkä helppo oikee. Ja vasen täys 8. Lyhyt helppo oikee plus. Ja vasen täys miinus. Ja huomio pitkä nyppy helppo oikee plus aukee 120. Nyppy helppo vasen ja helppo oikee plus aukee 5. Hyppy vasemmalle, jatkuu nyppy pitkä helppo vasen miinus aukee
Ja nyppy helppo oikein miinus aukee heti. Ja pitkä nyppy vähän oikea laita 5, lyhyt helppo vasen plus. 820. Pitkä oikea ripus pikku suppuun, heti nyppy pitkä helppo vasen vähän tiukkana 5. Nyppy oikea laita ja vasen huomio, heti nyppy lyhyt K oikea plus sisältä aukee heti 5. Pitkä oikea täys 5. Hain nyppy jatkuu pitkä K vasen plus helppo pidä sisällä 120. Huomio nyppy vasemmalle, heti hidas takavinen oikea risteys kapenee 5. Pitkä K vasen plus ja oikee täys yli 150. Oikee täys miinus yli 6. Huomio vasen 2, pitkä vasen eri vähän tiukka varos sisään 8. Pitkä helppo oikee 8. Huomio oikee 3. Vasen yli 2 alas, pitkä paha oikee dos, risteys aukee 300. Nyt helppo oikee plus aukee heti yli 6. Tulee mennä nähdä lukee nuottia, kun tärisee niin perkeleen. Pitkä helppo vasen tarkasti 8. Varo hyppy ja pitkä vasen eri plus kapenee. Heti pirun pitkä oikee eri. Aukee heti 2. Pitkä K vasen plus varo ulko. Ja hyppy täys 5. Pitkä vasen täys miinus 100. Helppo oikee sisältä yli ja vasen täys 100. Vasen täys yli ja hyppy helppo plussana ja hyppy oikeelle täys miinus. Ja oikee vasen täys miinus 3. Nyppy jatkuu helppo vasen. Jatkuu helppo vasen huomio heti oikein plus aukee 6. Huomio pitkä K oikee helppona ylös. Ja vasen 7. Huomio paha vasen yli aukee heti 5. Nyppy helppona 4. Nyppy oikee täys miinus 6. Nyppy pitkä helppo vasen 5. Ja lyhyt helppo oikee miinus varo ulko 3. Nyppy helppo oikee ja lyhyt helppo vasen aukee yli hypyn. Ja nyppy ja oikee 2. Tarkasti vasen eri plus kapea varo ihan sisään 3 alas. Vasen täys miinus 5. Helppo vasen vähän tiukkana 100. Vasen eri plus helppona ylös ja oikee täys 8. Nyppy lyhyt helppo vasen huomio heti pidon pitkä helppo oikee 8 ylös. Oikee 5 ylös tarkasti nyppy pidon pitkä vasen eri plus. Ja nyppy alas ja pitkä vasen eri plus ylös. Ja nyppy täys 3. Nyppy vasen laita 2 huomio oikee 15 pitkä K oikee miinus tiukka. Heti nyppy täys. Ja nyppy oikee täys 5. Vasen täys miinus yli hypyn. Ja nyppy täys ja hyppy täys miinus 8. Huomio jarrutus lyhyt helppo vasen yli 3. Jyrkkään alas pitkä K vasen. Alas aukee 3. Notko ja ylös huomio nyppy 15. Pitkä vasen nopea miinus sisältä aukee. Ja pitkä oikee nopea yli aukee. Ja 2 kertaa nyppy täys alas 7. Nyppy täys miinus 4. Hyppy vasemmalle helppona ja hyppy oikealle helppona ei ihan sisältä 9. Huomio. Piru pitkä vasen nopea plus helppo yli aukee 4. Hyppy pitkä oikee nopea plus helppo älä oikaise. Ja oikee eri plus. Ja nyppy 5. Ja pitkä oikee eri huomio jarrutus 10 alas K vasen miinus vähän tiukka. Aukee heti 120. Pitkä vasen nopea helppo suppuun. Ja oikee eri 3. Lyhyt vasen nopea plus helppo oikaise aukee heti yli 2. K vasen miinus kirraa heti pitkä oikee nopea plus helppo. Ja nyppy täys 120. Pitkä oikee nopea helppo kivi sisällä 3. Vasen täys ja oikee täys 100. Nyppy täys 140. Helppo vasen plus 120. Pitkä helppo vasen 8.
Tarkasti pidon pitkä oikee eri plus vähän tiukka auke. Tosi pitkä vasen. Tosi pitkä vasen nopea aukee lopun. Ja vasen. Ja nyt heti pitkä oikee nopea minun suppuun ja risteys suoraan. 160. Pitkä kolmasen tiukka dos, älä oikaise. Aukee heti yli. Jatkuu vasen ja hae ihan vähän pitkä oikeeri plus yli. 5. Pitkä helppo vasen yli ja oikee täys yli alas. Jatkuu pitkä oikee täys miinus 100. Pitkä vasen täys sisältä ja oikee täys. Ei kato kun ei tällä pysty menee. Jatkuu pitkä helppo oikee.